30, nyppy oikee täys miinus 70. Nyppy oikee eri alas. Vasen eri nopea pitkä yli nypyn alas 50. Oikee eri nopea yli nypyn 30. Vasen eri plus. Jatkuu oikee täys 50. Huomio nyppy oikee eri miinus 30. Vasen eri miinus 70. Nyppy vasen täys 100. Oikee täys yli nypyn 70. Sidohyppy 50. Ja huomiolla vasen eri miinus 30. Nyppy 50. Huomio vasen eri miinus. Jatkuu oikee eri miinus. Ylös 50. Nyppy täys 50. Nyppy vasen täys miinus. Jatkuu vasen eri plus 70. Vasen nopea risteys. 50 ja nyppy 100. Vittu! Nyppy 100. Nyppy täys 70. Oikee eri miinus. Onko valot kaikki päällä? Häh? Onko kaikki valot päällä? No. Ne on päällä. Oikee täys yli nypy 70. Nyppy täys 100. Vasen täys yli nypyn usko 150. Ei voi enää mitään. Nyppy oikee eri miinus 50. Vasen eri nopea 200. Huomio oikee eri nopea, ne on päällä. Huomio oikee eri nopea 100. Vasen eri plus jatkuu, nyppy vasen eri 30. Vasen eri plus yli nypyn 200. Ja nyppy täys usko 150. Huomio vasen eri miinus 100. Toistan huomio vasen eri miinus 100. Ja nyppy 300. Tupla huomiolla oikee eri miinus 50. Ja oikee täys yli nypyn. Jatkuu oikee täys miinus. Vasen täys 150. Maali. Vitu! Plus. Saatana, niin vituttaa tämmöset touhut. Perkelee.